Hannes Tuovinen on 100-vuotias jatkosodan veteraani. Saimme kunnian keskustella Hanneksen kanssa hänen elämästään ja kokemuksistaan Suomen puolustamisesta jatkosodassa. Hannes on myös vuoden pappa 2024, ja hän jakaakin kanssamme omien kokemustensa lisäksi paljon viisautta ja näkemyksiä nykymaailman tilasta, Ukrainan sodasta ja suomalaisesta nuorisosta. Tämä on kolmas sotiemme veteraanit ja sotiemme naiset keräyksen kanssa tehtävää Hilden ja Kaira-erikoissarjaa, jonka tarkoituksena on antaa ääni viimeisille sotamme muistaville suomalaisille. Sotiemme veteraanit hankkii varoja mies- ja naispuolisten veteraanien sekä puolisoiden ja leskien elinolojen parantamiseen. Varainhankinnan tavoitteena on, että veteraanit ja sotalesket voivat elää mahdollisimman pitkään itsenäisesti omassa kodissaan. Teemme näitä jaksoja velvollisuuden tunnosta, eikä yhteistyö ole millään tavoin kaupallinen, mutta voit halutessasi lahjoittaa keräykseen jakson kuvauksen linkistä. Tehdäänkö sinun kaupat? Kyllä se sopii. Paljon helpompi on puhua. Näin, näin mekin, pohdittiin. Me ollaan täällä tota, ja meitä kiinnostaisi kuulla sun kokemuksista sota-ajalta. Mutta aloitetaan vielä ihan tuolta alusta, että millainen lapsuus sulla on ollut? Lapsuus oli semmoinen maalaisko, maalaiskoti, jossa minä olin lapsena. Ja lapsus meni niin kuin sinä aikana meni. Ei ollut kouluja eikä, eikä semmoisia, eikä teitä, että olisi päässyt koulu Sitten, sitten lähtivät nuo kiertokouluopettajat kiertämään. Ja olivat siellä jossakin talossa kolme viikkoa ja opettelivat siellä aan. Ja ja sillä oli tästä alku. Minkä ikäisenä opit sitten kirjoittamaan ja lukemaan? No kyllä minä alle kymmenen vuoden pystyn, pystyn, kirjoittamaan ja lukemaan. Kun menin kansakouluun, niin oli jo yli kymmenen vuotias. Sitten, sitten opitin opin kaikki muuta. Kansakoulua ei ollut meidän kylällä ennen kuin sitten tuli johon taloon tuli vuokralaisena kansakoulu. Ja Ka kahteli, ei kun kolmelle kylälle tuli siellä meidän pitäjässä no, talo, taloihin ja sitten rakensivat kansakoulut. Kyllä. Milloin, milloin olitkaan syntynyt? 23. helmikuuta 24. On syntymäaika. Eli tänä vuonna on tullut 100 vuotta täyteen. Yli tää sata. Ensimmäinen. Oletko juhlinut? Kyllä, oli juhlat. Syntymäpäiväjuhlat oli tuolla viitinkirkossa ja sitten jatkettiin seurakuntatalolla siellä. Ja, ja juhlavieraita oli paljon. Ei ollut ketään kielletty eikä kutsuttu, mutta niitä tuli paljon. Vielä ajankohtaisia kysymyksiä, niin sut on palkittu vuoden papaksi. Näin me oltiin jostain luettu. Kyllä ne on jaka kyllä se on ihan tosi juttu. On tällaisi se... tallukis siitä <coughs> vuoden papasta. Miltä, miltä, se tuntuu olla vuoden, vuoden pappa? No onhan se, on se, täytyy olla jo ikämies <coughs> silloin, että se, kyllä se tuntuu mukavalta. Saa vuoden olla vuoden pappana. Millaisia muistoja sulla on sodan alkamisesta? Se taisit olla vielä aika nuori silloin. Minä olin 15 oli silloin, kun talvista alkoi. En kelvannut vielä silloin sotaan. Täytyy odottaa jatkosotaa. Oliko kova hinku sinne päästä? Kyllä se oli. Yrititkö? Yrititkö? Kyllä. oliko sitten vaikea, vaikea, odottaa, että pääsee? Pääsit sitten 18-vuotiaana vai milloin? 18-vuotiaana pääsin. Ei ollut yhtään vaikea odottaa. Kun se oli, loppujen lopuksi kuitenkin niin lyhyt aikainen se talvisota. Ja ne mainingit löi silloin sillä vailla, että siitä tulee jatko kaikki puhuvat jatkosta ja sen ties, että heti se tulee uusi. Millaisia ajatuksia sulla oli, kun sä sitten 18-vuotiaana lähdit rintamalle? Oli tarkoitus vaan se, että tuota Suomi pysyy Suomena, eikä lähde kenenkään ikinä se on, Suomi oli minun mielestä erittäin hyvä maa jo silloin. silloin että sitä kannatti puolustaa. Ja hyvä se on nytkin. Kävit sitten sotaväen sitä ennen. Mimmosta se harjoitteleminen oli? No se oli, se oli semmoinen pikaharjoittelu. Täytyy opetella konekivärin lukko purkamaan ja kokoamaan ja piipuvaihto. Ja ne kun rupesi sujuumaan, niin ne ei Minne, minne sut sit laitettiin? Rokarin suunnalle. Sinähän, joutuu kaikki pohjassa savollaiset kainuulaiset ja karjalaiset ne oli oppina niin korpihommiin, niin sinnehän sitä lähetti. Oliko se sulle sitten suhteellisen tuttua puuhaa, kun olit maanviljelijäperheessä perheessä kasvanut? Kyllähän siihen täytyy opetella. Ei se ole kele kelekkä tuttua, kun se menee sinne. Se on uutta elämää. Olit konekivääri mies, jos muistan oikein. Miksi sinut laitettiin siihen, siihen tehtävään? Minä en tiedä, missä se johtuu, vaan tuota kutsunnossa kutsunnassa jo sanovat silloin, että siinä on oikea konekiväri. <coughs> ja määräsivät, määräsivät ja silloin kutsun, kutsunnassa. Ja kun mentiin Kuopioon, niin konekärrikomppani jaa, sitä joutuu. Ehkä näytit niin ripeältä nuorelta mieheltä, että jaksat sitten kantaa sitä mukana. Kyllä, se, kyllä, se, kyllä sen kantaa. Nuori mies pystyy vaikka mihin, kun on haluja. Minkälaisia kokemuksia tai muistoja sulla on sodasta. Kokemuksia on paljon niin ja, ja muistojansa, mutta ei, ei mitään erikoisin huonoja muistoja. Muistot on nyt niin hyviä, että olen tehnyt oikeaa työtä joskus elämässä. Onhan meidän kaikkien olla hyvää itsenäinen. Miten, miten työkin arvellette tämän nuorisona, miten mukava Suomi on ja hyvää. Ei tämän parempaa maata voi olla. Kyllä siitä saa olla kiitollinen ja on hyvä pysähtyä sitä pohtimaan ja arvostamaan. Ja se onkin sen työn takana, jota teikäläiset olette tehneet. Kertoisitko sitten vielä tarkemmin, kun meillä ei ole, vaikka kuvailet sitä tuollaiseksi normaaliksi kokemukseksi, mihin sitä tottu, niin me ei, me ei, pystytä sitä ymmärtämään. Niin onko sulla mitään vaikka tämmöistä tarinaa, tarinaa sieltä, joka jotenkin kiteyttäisi ton, että millaista, millaista se oli sodassa? <coughs> Kyllähän se on semmoista se sota, että tuota, ei sitä siviilielämään voi verrata missään nimessä. Ne on ne vapaa-ajat siellä, ne on hetkellisiä. Ja samahan se on sekin sotahetkellinen. hetkellinen. Se on yleensä on hyökkäysvaihe, kun loppukerran, niin sehän oli semmoista että se oli hetkellistä. Mutta varullaan sai olla kuitenkin. Miltä se sitten semmoinen niin päivä, päivärytmi näytti? Miten te leiriydyitte ja yövyitte ja söitte ja niin edespäin? Päivärytmihän oli semmoista. Ainahan saa jotakin löytyisi silloin, kun ei ollut, ei ollut tarve siihen sata hommaa. Ja se oli niin kuin tuo puhdistuminen. Se teki pitkäaikaista hommaa. Ei ollut, ei saunoja eikä sellaisia. Siinä kiviä lämmitettiin kesällä ja sitten teltta ja löylyä lyöttiin siihen kivikassaan, kuumaan kivikassaan. Siellä, sielläpä oli hyvä pesiintyä sitten. Ja olen nyt linnan takana, niin oli ilmeisesti ja talvella, että jossa sai puudistua. Mutta yleensä kesällä niin se oli se, että vettä laitettiin noihin ja lämmitettiin sitten telttakaminan päällä sitä vettä. Sitten sitä Sanoit, että halusit tai sulla oli tarve päästä puolustamaan Suomea, niin Pelottiko sinua sitten siinä vaiheessa, kun lähditte rintamalle ja alkoi tämmöiset tositoimet? Minä en tiedä, oliko sitä pelkoa. Minkälaista se oli se pelko? Ei, kyllä, se, kyllä se tuntui vaan siltä, että ei kun, ei kun mennään. Oliko sulla sitten, tai osaisitko jakaa jotain kokemuksia noista taisteluhetkistä? Kyllä siinä piti olla, olla näkyvissä ja piilossa ja vaikka mitä Se on semmoista sitten se, se taisteluaikaa. Minkä sanoisit, että mikä oli sulle henkilökohtaisesti vaarallisin hetki siellä? En, en osaa sitä erikseen sanoa, mutta kyllä se viimeinen tukikohta oli vaarallinen. Se oli, se oli semmoinen se tukikohta, että ei voina maan päällä pää olla piti olla juoksuhaavassa koko aika. Oli vihollinen, oli niin lähelle ja sitten oli meillä se väli oli siinä suota. Ei mitään kasvillisuutta. Siinä pojat kuijellessa tekivät sen aina joskus, että pistingo pistinko oli kivärissä niin siihen pistimen päähän pistivät kypärän ja nostivat juoksuhaavan reutalla sen verran, että se päästä Niin heti napsahti. Oliko sitten siinä mitään mukavia kokemuksia tuon saunomisen lisäksi? Kyllä ne mukavuudet jäi. minkälaisia, minkälainen hetki, kun, minkälainen, hetki, se oli, kun sait tietää sodan loppuneen? No se tuntui mukavalta. Me noustiin juoksuhauvoista sinne haon partalle istumaan. Ja tuli mahoutun jytinä. Tykistö rupaisi ampumaan. Ja ranati heitti ja me pottauttiin sinne juoksuhaltoon. Ja sitä ei jatku vuorokaus. Sitten lopettivat. Sitten kuulemma oli tullut Moskovasta kielto, että tuota sata on loppuna ja välirauhaa. Sitten otti yhteyttä suomalainen partio ja venäläinen partio. Valkoiset liput oli ja menivät, menivät juttelemaan ja pääsivät ja sopimukseen, että välirauha on tullut. Sitten vasta alkoi se oikein hyvä elämä. Torttuko sulla sieltä hyviä ystäviä mukaan? Kyllä siellä, kaikkihan sillä oli ystäviä kyllä se oli se, mitkä oli samassa korsussa, niin kyllä se oli. Se oli jatkuva mieli, että kaveria ei jätetä. Miten sitten, tota, kun tämä hyvä elämä alkoi sodan päätyttyä, niin miten teitä veteraaneja kohdeltiin sinun mielestä? Ei, ei mitenkään veteraaneja kohdeltu. Nehän ivaisi nuoriso ei ole vaan. Ja semmoiset, jotka ei sodassa ollut, ollut nehän sanoi, että miksi mä niitti sinne. Te olisi ollut kotona niin kuin mekin oltiin. Miksi sä luulet, että he sillä tavalla käyttäytyivät? <coughs> Se oli semmoista aikaa, niin kuin varmaan olette lukeneet, että sillä on Suomi mennessä jakaantua kahtiaan. Se tuo politiikka tuli niin kovasti silloin. Varmaan olette tutustunut politiikkaan, minkälaista se oli silloin. Mutta nyt on huomattu kaikki se, että se oli tarpeellinen sota. Ja se on, meidät oli määrätty sinne. Ei oltu vapaaehtoisia yleensä osa tietysti oli vapaaehtoisiakin. Mutta... Miltä se tuntui, kun veteraaneja ei kunnioitettu? Ei, se oli vain suojeltavaa. Sinä aikana, kun oli paljon niitä kenttätansseja ja noskatansseja, niin kyllä siellä piti suojella, kun siellä omalla lasta ei ollut ja sillä suojella. Mitä sitten, millaisia töitä teit rauhan aikana? Minä olin kotitöissä se meillä oli semmoinen maaviljustila ja siinä minä jatkoin sitä. Sehän jäi vähän niin kuin kesken se opettelu, että sitten jatkettiin opettelua. Olet, sinä olet nyt sata-vuotias, niin minkälaisia elämänohjeita haluaisit antaa nuoremmille? Kyllä minusta on tuo nuoriso, niin se on Suomessa niin tällä hetkellä, niin kyllähän se on aika hyvää. En minä pysty ohjeita antamaan niille. Ei, ei ne varmaan minun ohjeista tykkääkään. Noniin, rankkoja, no niin, rankkoja minun ohjeet. Mutta jatkakaa samalla tavalla, nuoret. Mitä nyt? Onko jokin semmoinen opetus tai ohje, jonka toivot, että olisit itse nuorempana tiennyt? Kyllä, sinä aikana niin aika paljon pääsi tietoon siitä lapsuuden ajasta, mitä tehdään. Eihän niitä ollut lehtiä eikä radio ollut. Kyllä ne suusta suuhun ne neuvot kulki ja hyviä neuvoja tuli sen aika elämään. Ei, ei mitään koneita ollut maaseuvulla myöhemmin rupesi tulemaan vasta niitä. Millaisia neuvoja sait? No se on, esimerkiksi oli tuo vanhojen kunnioitus ja työnteko. Ne, ne, oli kaikkein parhaita. Kunnioitetaanko sun mielestä nykyajassa vanhuksia riittävästi? Kyllä. Kyllä nyt kunnioitetaan. En, en pysy, olen ollenkaan sanomaan. Se oli tässä muut, muutama päivä sen jälkeen, kun tuo sota alkoi, tuo Ukraina ja Venäjän sota. Niin tuolla tuli tiellä vastaan joku semmoinen pikkunen poika ei ehkä ollut vielä koulussa. Niin se pysähtyi siihen ja sanoi, että oletko sinä veteraani? Minä sanoi, että kyllä, kyllä olen. Niin sanoi, että lähtisitkö sottaa, jos kutsuttaisiin. Minä sanoin, että onneksi näitä ei kutu, kumpa takkaa Sinä olet liian nuori ja minä olen liian vanha, että eletään vaan tätä siviilielämää poika lähti mielissään kävelemään. Mä haluaisin vielä kysyä, jos muistellaan vielä sun työtä jatkosodassa, niin onko jokin, tai mikä on sellainen kokemus tai hetki, jonka sä muistat kaikista kirkkaiten? Kyllä se ehkä jäi mieleen ihan vilkkaamiseen, kun vihollinen tuli korsulle. Ja siitä piti selvitä. Miten te siitä selvisitte? Kyllä se on tuo konekyöri, niin se on hyvä selvitysmies. Joo. Kyllä. Kiitos Hannes tästä. Kiitos, Kiitos teille.